Laita Se on hyvä mesta, se voi kyllä maalauttaa. Se on riittävästi pehmeä, varmaan saada. Se oli 98 kun faija ajoi meidän Mersu pihaa. Naaput rupes vihaa, bensilouka pilotien hihaa. Piha se on alkuperäinen, niinku OG. Mä vartu eläen, mun tarvi silti aina coachia. Vikini keilaa ilmastoa, jokainen keilaa hinnastoa. Ei tää poika ilmastoa. Mä flexaan ku Miika Häkkinen. Muistat sä sukkasandalit, mä tuon backine. Kurata raata, saata lunta, henkilökunta ei saa unta. Huhu reissulta, johtu tähti iskee teillä savuu ja tulta. Olla nuoresta polvesta ja mennä Jarekaa helposti kolmesta. Mä sanon hei, sä sanot ho. Se on maa ilman vesi, istu dammi paikalle. Sä sano hei, mä sanon ho. Kun mä rullaan mun bensin, mä paikalla aina ensin. Must kesis tuoto lähtee. Kun astut jouto tähteen. Sun kesis tuoto lähtee. Kun astut jouto tähteen. Se on maa ilman vesi. Mercedes-Benz, se on maa ilman vesi. Istu paikallesi, se on maa ilman vesi. Mercedes-Benz, se on maa ilman vesi. Istu paikallesi, boy. Homma rullaa niinku SL5 munttine. Jos ei oo tähteä keulas, voitte pitää tunkkinne. Coachilla on asiaa, mut ensin puhu perimä. Kun bensin takapenkil istun aivan ministerinä. Rallilla on tot vilee niinku Häkkinen. Parasta ei mitä mihin siitä muka vaihtais. Ketä noi on neo? Sunnuntai kuskei jo mutkin kiesit ihan jees. Aano mustei, pa mulle koodi. Taodi laadulle, tavoittelet vaihtees niin ei.